Rush and Go pitää veneiden pohjat puhtaana nopeasti ja myrkyttömästi. Jo pienikin määrä likaa veneen pohjassa heikentää veneen hydrodynamiikkaa huomattavasti ja vaikuttaa näin veneen liukuun. Tällä on suuri vaikutus polttoaineen kulutukseen ja se rasittaa moottoria ylimääräisen vastuksen vuoksi. Tuotamme pesumme harjapesurein, emmekä käytä pesu- tai liuotinaineita. Pesu kestää vain noin 15 minuuttia ja on tehokas keino myös levän ja näkin irrottamiseen, mikäli ne ovat ehtineet kiinnittyä veneeseen. Metodimme on Turvallisuus- ja kemikaaliviraston sekä Pidä saaristo siistinä ry:n suosittelema ja toimintamme tähtää malliin, jossa antifouling-maaleja ei enää tarvita ja veneilystä tulee myrkytöntä. Lisätiedot ja ajanvaraukset osoitteesta www.boatwash.fi.